No niin, tervepä, terve, meikäläisen nimi on Jonttulox ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä näytän teille, miten tehdään intro. Nyt on vähän parempi kuvaussysteemi ja joo. Eikä mennä, miten on pari, mennä. Tää osoitteessa kuin bansoit. Avetan näitä. Lännenen valikko pitäisi tulla. Otetaan tosta toi Grip Maker Power Full Online 2D-3D Animatio Doll. Ja sitten datosta. Tämä on maailman yksinkertaisin ja helppo tehdä tapa introi, kun joku muu on jo tehnyt tänne jotain formaa. Käyttää, minä olen aina paljon käyttänyt. Otetaan nostaa joku viime intro käyttöön. Odotetaan, että se lataa. Täytyy tehdä väli tälleen. Lataa. Hyvä. No niin. Noin. Nyt se aukeaa. Täältä voi katsoa. Tuosta silmästä voi katsoa niin tällain. Sitten otetaan tännönen, missä noin mun hiiri on nytten. Täällä lukee name, name, no mikä se, miten se siinä lausutankaan. Sitten kummitetaan toi. Ja kirjoitetaan vaikka jon tuloksia vai oma kanava nimeen tai sitten sun ja oma nimi. Sitten täällä voi valita tekstille fontin vaikka ja sitten väriä. Sitten täältä voi lisätä omaa musiikkia, mutta mulla ei ole oikeasti kauheasti mitään omaa musiikkia nytten, niin mennään vaan ja sitten start video. Ja sit se lataa, tai tallentaa tota videota, introa siis. No niin, sikku! Se on tämä intro tallentanut, painatte tosta download, äläkä tosta return tuo etting, ei se aloita uudestaan tallettaa, niin painat ne tosta. Sitten mennä tänne sille sivulle. Thank you for using Bansoit, your download is starting. Sitten kun se on tallentanut, täällä on tännenen. Täällä on video, sulkui 1 MKV. Siku, se on tallentanut. Mä en nyt voi tietysti vaihtaa käyttäjä, niin tehdään jo 2023 vuodelle ensimmäinen intro. Tosta valitse tiedostot. Sitten
ladatut tiedostot täällä pitäisi olla. Tuossa on video ykkönen, otetaan se. Ja kirjoitetaan vaikka Jonttu Vlogs. Oho, vahingossa kirjoitan väärin. Jonttu Vlogs viiva 2023. Sitten joku pikkukuva täältä näin. On automaattisesti. No. Halo. Tää kone tykkää tehdä tälleen. Noi, sit sä valitset, kummalle se on tehty. Kyllä se on tehnyt lapsille vai ei sitä ole tehnyt lapsille. Mä valitsen, et ei oo. Kylläpä se on näin hiras kone. Sikku se on valinnut, että ei sitä ole. Ei ole ehty lapsille. Sitten näytän näkyvyys. Näkyvyys. Ota jo se näkyvyys. Mä päähän. Laitan taas pausselle hetkeksi. Etkö ole säkää? No. Sitten vaan laitat julkinen näytä ensiesityksenä saman tien ajoitus näytä ensiesityksenä ja sitten täältä otetaan 3 vuodelle jo. Mä olen jo tehnyt 2022 vuoden introt jo, joten mennä tammikuuhun 2023. Sitten vaan ajasta. Tässä kestää. Noin, nyt se siellä YouTubessa. Näin helppo on tehdä intro, YouTube-intro. Joo, mä näytin nyt vähän paremmalla tavalla, kun mä viime vuonna näytin puhelimella kuvattu. Nyt mä näytin sitten tälleen. Toivottavasti te ymmärsitte, että miten tehdä intro. Ja niin. Se on sitten moikka moi. Ja nähdään seuraavalla videolla.